Tomi Petretsku on Ilveksen uusin sopimuspelaaja. Minkälainen sopimus on kyseessä, Tomi? Kolmevuotinen ja sen näköinen, että yritetään päästä nyt liigaan. Että kyllähän Tampereen jalkapallo sitä on kaivannut Tamun jälkeen. Että se on tavoitteena. Miksi valitset juuri Ilveksen? No siihen aika montakin syytä, että nyt kun tuli ulkomailta pois, niin sain kyllä tarjouksia ulkomailta ja Suomesta. Mutta kyllä tämä kokonaisuus ja kaupunki sitten veti kuitenkin pidemmän korran. Ilves on käynnistellyt jo harjoituksia. Milloin itse liityt joukkueen mukaan? Tammikuussa, kun saa asunnon ja asiat järjesteltyä nyt täällä Suomen päässä. Sitten heti mukana. Millaisessa kunnossa olet jo valmiiksi joukkueeseen liittyessäsi? Hyvässä kunnossa, että tuollahan kausi on kesken ja ei mitään. Viimeksi ollut näillä ihan varmaan joskus nuorempana, että ihan hyvin ollaan juosta ja tehty teitä. Sinänsäkin ihan hyvä varmaan välttää noita loukkaantumisia sitten, että pääsee heti hyvässä kunnossa reenaan. Mitä ajatuksia se herättää itsellesi pelaamisessa ja nimenomaan Ilveksessä? No, olen Suomessa nyt aikaisemminkin pelannut ja Tampereella. Että hieno oli tulla takaisin Tampereelle. Et mulla on paljon hyviä muistoja täältä, niin ei muuta kuin niitä jatkamaan. Ilves on tähtäämässä liigaan. Minkälaisena näet Ilveksen mahdollisuudet? Hyvät mahdollisuudet. Et mä tunnen monet pelaajat sieltä ja pelannut niiden kanssa. Ja nyt kun vielä päästään pelaamaan Tammelaa, niin mun mielestä se on tosi hieno juttu koko tamperelaiselle futikselle. Että sehän on jalkapallostadion ja siellä käy ihmisiä. Että en mä näe mitään estettä, miksei nousisi liigaan. Nyt kun olet palannut Tampereelle, aiotko nyt asettua oikein pysyvästi Tampereelle? No, se oli se 3 vuoden sopimus. Että se nyt on ideana ja ollaanhan tässä nyt menty suuntaan ja toiseen tämän uran aikana. Että mä oon Suomen lisäksi pelannut 4 muussakin maassa. Että ehkä se nyt on ihan hyvä asettua ja pääsee sitten keskittymään täysillä, kun on pitkä sopimuskin. Oletko keskustellut jo valmentajan kanssa tulevasta roolista Ilveksessä? No vähän joo, kerkesin puhelimessa. Mä olin itse asiassa nyt yhteyksissä hänen puhelimen kautta. Ja vähän roolitusta päästiin puhumaan ja oltiin aika pitkälle samaa mieltä paikasta. Että sinänsä myös helppo valinta tää oli. Mitä paikkaa tuu pelaamaan? Onko siitä ollut tarkemmin? No kymppi paikalle ajatellut, että siihen keskelle. Että sitähän mä oon pelannut laituritten lisäksi, että kaikkea 3 paikkaa pystyn pelaamaan, mutta mieluiten nyt siinä keskellä. Joukkueen tavoitteista puhuttiin. Mitkä on omat henkilökohtaiset tavoitteet Ilveksessä ensi kaudella? No, tietenkin on tämä paras mitä saa irti ja olla mahdollisimman vähän loukkaantunut, että saisi olla täyskuntoisena pelata. Ja tietenkin tehoja pitää saada, että kuin lähellä pelaa. Ja loppuu vielä ihan ytimekkäät terveiset tamperelaiset futisyleisölle. Tulkaa kaikki katsomaan Tammelan pelejä. Me tarvitaan sinne yleisöä, mitä kuulin, että viime vuonnakin kävi. Ja Ilveksellä on hyvät fanit, mitkä pitää ääntä, niin ei muuta kuin sinne mukaan kannustamaan meitä, että mennään sinne liigaan. Kiitos paljon, Tomi.